Markauksia, valheita ja huonoja naisia. Minkä takia kukaan ei ole viitsinyt kertoa mulle näistä ongelmista? Ehkä koska sulla on tapana hermostua. Minä en hermostu. En minä hermostu koskaan. Äläkä sinä rupea siinä näissä viisastelemaan. No ehkä mun ei tarvitsisi, jos mulla olisi vähän fiksumpia esikuvia tässä perheessä. Onko susta kasvamassa samanlainen varasteleva hulttio kuin itsestäsi? Hei, mä en ole mitään varasteleva hulttio. Hei, muistellaan vähän niitä Tallinnan aikoja. Siis olis mulla taas salattunut jotain? Ei ole salattu mitään. Lasse pitää nyt päästä kiinni vaan. Ja sinäkin siinä, hemmetin kasanolla. Vai mä oon täynnä naisia, onko sun pakko valita Summer Brodies exää? No just tota mäkin on sanonut. Ja ole sinä hiljaa, sun ei ole varaa arvostella ketään. Sinä valehtelit pojalle, se ihme, että siitä kasvaa tommonen varastelevan doku. Joo, ja sit Lasse, sun kannattais varmaan vetää happea ja rauhoittua ennen kuin saat jotain, mikä kaduttaa myöhemmin. Paula, sinä nyt pysyt erossa tästä. Minä olen perheen pää, ja minä hoidan näiden kolmen pienen porsaan asian. Paula?